etusivu. Oma opetus. Hops. Opiskelija näkee etusivulla uudet suoritukset, kalenteri ja uutiset. Jos selaa oppaita, ne näkyy etusivulla. Ootko mukana? Eikö se ole aika mukava? Olli opiskelija, haku uudistettuna. Mikä? Opintotarjonta. Sieltä löytyy kurssit sekä opinto-oppaat. Yritä jo alkaa opiskelemaan. Sivu ei. Käytettävissä. Sivu ei. Käytettävissä. Tyhjennä. Välimuisti ja vasta sitten ota yhteys pääkäyttäjään. Oli uudelle ilmeelle. Etusivu. Oma opetus. Oma opetus. Henkilökunta, tarkemmin opettaja. Katso sitä ylävalikkoa. Jos oma opetus on hukassa, niin muista vaihtaa roolia. Nimi auki ja vaihda rooli. Jos virkailija et löydä, etkä kysyä malta, silloin katso työkalujen alta. Opas ja palaute, tutkintorakenne. Tentit, hopsit, YMS, sivu käytössä. Istunto, aikaa katkaistu. Istunto, aikaa katkaistu.